Torstain testissä krusti, krok, snack, balls, cheese, made with sunflower oil, 175 g. Kyllä. Käväsin tuossa tosissaan liiterissä kaupassa. Ja siinä sitten maksamaan menin ostoksia, niin kassan lähellä oli tämmöisiä Krusty Krok Snack Balls pussukoita erää tarjouksessa. Olikohan mä 89 senttiä tää pussi. Niin se taisi olla. Juustonmakuinen maissi snack. Saattaa sisältää pieniä määriä maapähkinää ja gluteenia. Joo. Mielenkiinnolla odotan, että minkälainen pölläkkä täältä lähtee oikein kun aukaisee. Kyseessä on juusto. No niin. Joo. Oi, älkäähän levitkö nyt ihan ympäri ämpäri. No. Eiköhän siinä nyt ole niitä sen verran, että saa maisteltua. Semmoisia. Itse asiassa tuoksu oli kyllä semmoinen aika, sanoisinko, juustoinen, mutta sitten itse maku. Tämä ei olekaan kyllä ihan niin älyttömän juustoinen. Saisi ehkä pikkusen enemmän vielä maistua tuo juusto. Mutta eihän nämä pahoja ole. Vajaan euron tää pussia tässä kumminkin on naposteltavaa. Esimerkiksi jos lähtee jonnekin vähän pidemmälle. No perkule. No just, näin. Tällä lailla. Esimerkiksi jos lähtee jonnekin vähän pidemmälle reissulle, vaikka autolla ajelemaan, niin tämmöisiähän on mukava napostella. Eikä ole kallis pussi. Arvosana Krusty Krok Snack Ballsille. Juusto sellaisille. Pistetään 3/5. Joo. Tällä erää näihin kuviin ja tunnelmiin. En toivottele vielä torstain jatkoja, koska tässä tulee vielä videoita. Ja näitäkin tulen käyttämään vielä. Ainakin seuraavalla videolla. Jotenka, tällä erää. Moi moi!